Syyskuussa muutosvalmentajat Jussi ja Pia kutsuvat porukkaa koolle kuullakseen kaikkien kesäkuulumiset. Onko mitä tapahtunut? Onko pysynyt raittiina? Kun on tottunut 45 vuotta palkitsemaan itsensä viinalla, nyt kun kerran tässä tämä on se teema, niin ei siitä jää hetkessä pois pääse tietenkään. Sen on kyllä huomannut, että kun loppukesän meininkiä on, niin ihan viime aikoina on ollut hirveästi semmoista fiilistä, että niin kun voi nyt päästä vielä terassille ja aiku olisi kiva ottaa pari ihan oikeeta olutta. Ja muutenkin semmoista kesän päättäjäisiä. Oletko juonut alkoholitonta olutta? Joo, sitä mä oon kyllä. Joo.